Tuossa vähän aikaa sitten mä tein video, jossa mä kysyin, että aiheuttaako some tosiaan sen, että ihmiset jakautuu omiin kupliinsa. Se homma jäi vähän auki. Ja tässä videossa mä käyn tutustumassa kahteen tapahtumaan, joissa voisi ajatella olevan luvassa jollain tasolla suoraa puhetta. Ensin mä käyn tällaisen kohutun, konservatiivisena pidetyn professori Jordan Petersonin luennolla. Tiivistettynä tässä videossa mä yritän kysellä jengiltä, että mikä meissä aiheuttaa sitä kahtiajakoa. Tämänkin mä nyt ainakin yritän tehdä niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Homman nimi tässä on nyt se, että me tehdään sellaista FOMO-nimistä live-showta TV2:lle ja Areenaan. Ja siitä johtuu tää kaikki mun sähläys ja myös se, että mun pitää siirtää mun niinku työpiste Makkaratalon kakkoskerrokseen ja yrittää tehdä tää video sieltä. Ei mulla ole täällä mitään valoja eikä mitään. Näkymät on ihan hyvät, mutta... Kanadalainen Jordan Peterson on myynyt kulttuuritalon tuplasti loppuun. Hän ei soita, laula tai tee stand-upia, vaan hän on psykologian professori, joka aikoo vaan puhua. Peterson tunnetaan suosituista YouTube-videoista, mutta sen lisäksi hän on erittäin polarisoiva tyyppi. Tämä Peterson tuli kuuluisaksi siitä, kun se vastusti Kanadassa sellaista uutta lakia, jonka tarkoitus on kriminalisoida sukupuolivähemmistöjen syrjintä. Ja Peterson pelkäsi, että se johtaa sananvapauden rajoittamiseen. Mutta se on ihan hirveän pitkä story, lukekaa se itse jostain netistä. Nyt hän kiertää puhumassa elämänohjeita sisältävästä kirjastaan. Ja mä kysyin häntä katsomaan tuulelta, miksi Peterson näyttää jakavan ihmisiä kahteen leiriin. Peterson on niin äärimmäisen vaativa tämmöisen niin kuin laillisuuden ja oikeudenmukaisuuden kanssa. Että ikään kuin vapaus menee arvona kaiken mun yläpuolelle ja ihmiset on ehkä vaikea käsittää sitä joskus. Mun mielestä sanoo sellaisia asioita paljon, mitä ihmiset ei välttämättä halua myöntää. Mä sanoo sellaisia asioita, mitä ehkä suuri osa nuorista saattaa niin kuin pitää jotenkin vanhanaikaisina, ehkä seksistisinä, mutta kun se puhuu uskonnosta ja tosi vanhoista totuuksista, niin mun mielestä se myös on se, mikä vetää puolensa tosi kovasti. Jos olisit, Timo, tullut oikeasti 15 minuuttia aikaisemmin, kun sä tulit. Petersoni tuli tosta, mä kättelin sen, mä yritin saada haastatteluun, se ei ole suostunut mihinkään, se sanoi, että joo, että olisi ehkä voinut, mutta ei ole aikaa. Jos olisit ollut siis se kamerakaan, mutta olisi voitu ottaa nopeat kyssärit. Peterson siis jakaa ihmisiä mielipiteillään. Suomessa taas on jo vuosia puhuttu siitä, miten isot yhteiskunnalliset teemat jakaa ihmisiä samaan tapaan leireihin. Jätetään siis toi Peterson kupla hetkeksi ja mennään katsomaan toista tapahtumaa, jossa kuplia koitetaan puhkua ja keskustelua synnyttää vähän eri tavalla. Tässä on teatteri Takomo, jossa harjoittelee just joukko tutkijoita ja teatteritekijöitä. Niillä on yhdessä sellainen puhekupla-niminen projekti, jonka tarkoitus on tuoda kuplia puhkaisevia keskusteluja maahanmuutosta sellaisiin paikkoihin, jos se aihe koskettaa ihmisiä, esim. Lähiöihin, baareihin. Moi, Matti, Pinja. Moi. Mikä teillä on tavoitteena tässä? Tavoitteena on purkaa sellaista vastakkainasettelusta syntyviä jännitteitä. Me ei tavoitella yksimielisyyttä. Näissä puhekupla-illoissa maahanmuuttoa käsitellään niin, että tutkijat ja yleisö katsoo tällaisia esitettyjä kohtauksia, joiden pohjalta järjestetään sitä keskustelua. Me ei haluta vetää luentoja, eikä me haluta näyttää kalvosulkeisia, vaan me halutaan tehdä jotain yhdessä. Tässä näyttelijä Niina Hosias luoma esittää sisäpihalle väärin pysäköidystä autosta närkästynyttä rouvaa. Se on sen Abdullahi-auto. Minkä takia sillä on tämmöiset omat säännöt, eikä samanlaiset säännöt kuin muilla? Seuraavaksi Niina kutsuu mut esiintymään ja katsomaan, jos voisin eläytyä tänne ennakkoluuloisen rouvan ajatteluun. Ei vittu, Abdullah. Ja sen auto. Varmaankin pommeja rakentavat yläkerrassa. Tässä kohtaa näyttelijä pysäytti mut ja sanoi, että ei ne oikeasti laita yleisöä esiintymään näissä tapahtumissa. Se vaan halusi nähdä, miten mä kiemurtelen. Mut mitä mieltä nämä tutkijat on ylipäätään suomalaisten jakautumisesta? Mä en ole oikeastaan löytänyt sellaista tutkimustietoa, joka olisi osoittanut sen, että todella olisi käynyt niin, että ihmisten asenteet olisi erkaantunut kauaksi toisista, että olisi jotenkin kaksi leiriä. Tutkijat on aina tällaisia. Ja vaikka tämä polarisoituminen on vaikeasti mitattavissa, niin se on silti sellainen asia, joka esimerkiksi maahanmuuttoaiheessa koetaan olemassa olevaksi ja sitten sitä pelätään. Ja sit, koska kaikki asiantuntijat tekee tästä jutuista paljon uskottavampia, niin mä kysyin vielä empatiaan perehtyneeltä aivotutkija Katri Saarekiveltä, että onko meidän päänupissa jotain sellaista, mikä saa meidät tykkäämään enemmän samankaltaisista ihmisistä. Ja Katri sanoi näin. Voisi ajatella niin, että jossain ihmisen kehitysvaiheessa on ollut tärkeää tunnistaa, että ketkä kuuluu mun jengiin. Ja sen takia varmaan empatia syntyy herkemmin samankaltaisia ihmisiä kohtaan. Että on tutkimuksia siitä, että jos ihminen näyttää samalta tai on sun ystävä, niin sen tunteet tarttuu herkemmin. Ja...
Toisaalta Katrin mukaan meissä on myös ominaisuuksia, jotka voi lähentää meitä sen kahtiajaon ja kuplautumisen sijaan. Nyt on mekanismeja, jotka ei tavallaan tee eroa sun ja mun välille ollenkaan. Et ne ei tajuu tietyllä tasolla, että sinä ja minä ollaan eri ihmisiä. Näihin lukeutuu just nämä aivojen peilijärjestelmät sun muut. Et okay. Nyt kun sä liikut, niin mun liikeaivokuorella tietyt solut aktivoituu. Ja kun sä hymyilet edes vähän, noin, niin mun hymylihakset aktivoituu. Ja sitä kautta ehkä syntyy semmoinen yhteyden tunne. Tavataan lopuksi kulttuuritalolle, jossa mä oon yrittänyt parin tunnin luennon ajan eläytyä tämän itselleni vieraan jävän ajatuksiin. Joko mä sanon jotain liian kriittistä ja suututan Petersonista kiinnostuneet, tai sitten mä sanon jotain liian lattea ja sitten mä suututan ne, joiden mielestä tätä ilmiötä pitää tarkastella kriittisemmin. Eli koska mä voin vaan hävitä, niin jos mä vaan annan mun lonkalta heitetyt fiilikset tilaisuuden jälkeen. Mutta se oli yllättävän paljon tosiaan mentiin tässä psykologiassa. Miten, onko se self-help se termi, mitä sit käytetään? Niin kuin sellaiset niin kuin elämänhallinta opas juttu. Miten se kannattaisi kasvattaa sun lapset? Oli muutamia tällaisia, niin kuin, että vähän heitettiin tällaisia kiertoteitse läppää jonkun feminismin suuntaan. Sellaisia, no, piikkejä. Ehkä vähän tällaista sisäpiirivitseillä. Ehkä voimistamista sen yhteenkuuluvuuden tunteen. Mulla ei ole lapsia. Mä en tiedä psykologiasta mitään. Että miksi mä oon täällä. Teekö mä jotain väärin? Lähetä palautetta. Että sellaista tällä kertaa. Mä yritän saada tänne näitä videoita jotenkin sellaiseen tahtiin, että kun se FOMO-ohjelma tulee silloin tiistaina 9:00, niin täällä olisi jo aina se sama klippi täällä tubessa. Mä en vielä tiedä, miten mä onnistun siinä, että mä yritän parhaani. Eli kattokaa sitä ohjelmaa, sä teet Areenasta FOMO Liven, ja no, seuratkaa tätä kanavaa. Tänne tulee parempiakin videoita kuin tämä. Tänne tulee Jaakko Keson videoita, No Fucks Given ja ilmastouutiset. Että sellaista. Seuratkaa nyt hyvänen aika.